Ollaan menossa Turun 2 kertaan tapaamaan Oliver Sysimetsä-nimistä henkilöä. Ja syy tälle meidän vierailulle on se, että me ollaan aktivoitumassa tuolla Facebookin puolella ja tehtiin vähän taustatyötä ja selvisi, että meillä on entuudestaan jo yksi tykkääjä, tämä Oliver. Ja nyt ollaan sitten menossa tapaamaan häntä ja selvittää vähän tarkemmin, mistä on kyse. Terve! Löysitte perillä. Helposti. Oli aika yllätys sinänsä, että kun mä aikanaan siitä on jo vuosia, kun mä oon siitä Aitokivassa jutustellut, tai niin vaan tykännyt ja niin kuin, että sitä on aina vaan fiilistellyt tuonne Facebookiin, laittanut parhaat löylyt tarjoaa Aitokivassa. Niin oli. Mä veikkaan niin sukupolvet aikanaan niin kattonut sitä tulee loimua ja tälleen, että kyllä joskus sit soitetaan, että mihin sä oot jäänyt, että pitäisi tulla jo täällä ruuat odottaa. Niin. Kyllä mä näen tämän niin prosessina, että just se ajetaan puita ja ei ole kiire, ja kun tää ei ole mikään kiireeseen ihmisen hommaa. Että lapsetkin sitä osaa arvostaa, vaikka ne on tommosia teini-ikäisiä, niin kyllä nekin ymmärretään hyviä löylyjen päälle. Oikola pappa opettanut tälle lämmittämään ja sanotaan, että vanha koiropi uutta. Sen mä muistan, en olla ihan 10 vuotta vanha, niin meillä tuli tosiaan suvumökkiin, niin vaihdettiin kiuas ja tuli aitokiuas siihen ja saunottiin silloin illalla, niin sit kun oltiin vielä niin nuoria poikia, niin käytiin sitten tietty kesälomallakin niin seuraavaan päivään meressä uimassa, niin tultiin hampat kalisteana, niin muistan, että kyllä me sieltä aina joku ne puristettiin ne viimeisetkin löylyt, että saatiin heiteltiin sinne reunaan, että kyllä tuot vielä pihisee, että saadaan vähän lämmitettyä. Ja reilusti yli 30 vuotta on tullut näiden kanssa touhuttua ja paljon ollut porukkaa, kavereita ollut saunomassa ja ei ole vielä ketään sanonut, että kyllä on paskat löylyt. Tämä on niinku se juttu, mikä pitää itse kokea. Kyllä tämä niinku pehmeydeltään ja tuoksultaan ja tälleen fiiliksellä ihan eri. Sähkökiuat on vähän sellaisia kliinisiä ja niissä ei ole sitä savun tuoksua ja sellaisia. Tämä on niinku itsekin huomasit nyt kun kokeilee, niin sen niinku vasta sit pystyy tajuamaan mikä se ero on. Mä koen, että se on tämä kokonaisuus. Se alkaa siitä lämmityksestä ja se päättyy sinne aamulöilyihin tai niihin aamuihin. Kyllä se on se kokonaisuus. Ja kyllä se on niin kuin nimi sanoo, että se on aito. Siitä ei päästä mihinkään. Piste. Näin se vaan menee. No niin, kiitos saunahetkestä Oliver. Oli todella kiva käydä tutustumassa meidän ainoaan Facebook-tykkääjän. Me tuotiin pieni lahja sulle. Toivottavasti jatkossa on vielä entistäkin mukavammat löylyhetket. Siinä on vähän saunarekvisiittä, kiviä ja ei unohdeta saunajuotavia. Ne on kuitenkin ne tärkeimmät. Kiitos kun saatiin käydä. Kiitos ja hyvää kotimatkaa. Kiitos.